Pogostan kyläradio. Katrivala kulttuurikeskuksessa järjestetään kuluvan kevään aikana luentosarja Arjen tarinoita Ilomantsissa. Luentosarjan ideoijana on Ilomantsi-seura yhteistyössä kansalaisopiston kanssa. Luentosarjan aloittavat Pogostan Sanomien entiset päätoimittajat Anja Kangas, Aino Pesu ja Leila Virnes. Tarinat on jaettu kolmeen osaan ja ensimmäisessä osassa esitellään päätoimittajat sekä kerrotaan Pogostan Sanomien historiasta aina 60-luvulta alkaen. Jaha, eiköhän aloiteta. Tervetuloa tähän tilaisuuteen. Ja meillähän on täällä ensimmäisenä Pogostan Sanomat esittelee aikaa, mistä asti se onkaan, koko se on 67 vai 66. Ja sitten Pogostan pakinoita. En tiedä, missä määrin te sitä käytte läpi sitten. Se on ilmestynyt siis 51 vuoteen. Meillä näitä luentoja on, tämä on ensimmäinen ajan tarinoita Ilomantsista ja Pogostan Sanomat on nyt tässä aloittelemassa tätä sarjaa ja meillä on kaksi sitten muuta vielä 15.2. tällainen kuin kotisetutyö eri aikakausina, se on Laura Jetsu ja sitten 14.3. on Ilomantsilla se merkkihenkilö Saavo Henttonen. Ja sitten jos tuntuu, että riittää niin kuin kuulijoita, innostuneita kuulijoita, niin syksyllä voi jatkaa sitten, koska Ilomantsistahan löytyy vaikka kuin paljon näitä tarinoita ja historiaa, että vuosiksi eteenpäin, jos vain halutaan tehdä. Tarvitaanko oikein? Ja tätä kurssipuolta on niin yhdessä Ilomantsiseura ja kansalaisopiston kehitellyt. Ja katsotaan sitten jatkoa, mitä seuraa. Että minä nyt luovutan Pogostan Sanomien entisille päätoimittajille puheenvuoron. Meillä on semmoinen tunti aikaa tässä reilusti ja sitten lopuksi voidaan keskustella. Joo. Tervetuloa vaan Pogostan Sanomien puolesta. Toivotan. Mä kerron tässä aluksi, luettelen päätoimittajat, ketä on ollut ja Hilkka Kuuselasta sitten vähän ja muutenkin minun rooli on tässä sellainen juohauttelija, että tässä on eri aiheita mietitty ja sitten aina välissä niin juohautan vähän siihen seuraavaan aiheeseen. Mutta Anja Kangas on pitkäaikaisin päätoimittaja Pogostan Sanomissa 22 vuotta. Se on tuorein Pogostan Sanomalainen, tuli juuri tuolla mukaan. Joo, Petri Uusitalo, joo. Ei nyt minun tarvitse puhua. Ei ole vielä päätoimittaja. Hieno. Joo. Ja Anja tuli tänne synnyinpitäjään Pogostan Sanomien päätoimittajaksi 84. Ja oli vuoteen 2006, niin että kahdella vuosituhannella on ollut. Kyllä se huomaa. Joo. Aikaisemmin Anja oli toimittajana 2 vuosikymmentä Lapin lehdissä Länsirajalla. Joo. Koivista, Lapista ja Rovaniemellä. No niin. Ja sitten Leila Virnes oli 8 vuotta. Ja ennen päätoimittajapestiään hän oli maakuntalehti Karjalaisen aluetoimittajana 14 vuoden ajan. Ja sitä ennen taas Pogostan Sanomissa 27 vuotta. Niin että kaikkiaan hän on ollut tämän konsernin palveluksessa 41 vuotta. Ja siitä Pogostassa 35 vuotta. Ja näiden mainioiden pääkkäreiden välissä olin minä sitten yhden elämän syklin ajan 7 vuotta.
ainopesun, siis ei aivopesun. Tämä tarkennus pitää aina sanoa. Ja sitä ennen olin toimittajana Pokostassa niin, että olin siellä yhteensä 31 vuotta. Nykyinen päätoimittaja on Jyrki Pönkkä ja nyt häntä sijaistaa toimittaja Mervi Nevalainen. Mervistä on silloin, kun me oltiin yhtä aikaa talossa Leila ja Anjan kanssa, niin Mervi oli aina se nuorimmainen. Ja nyt se hurja on ponkassut niin, että se on Pokosta Sanomien kaikkein pisimpään palveluksessa ollut ihminen. Nyt on jo 40 vuotta mittarissa. Joo. Lehdellä on aina päätoimittaja. Hän kantaa juridisen vastuun lehden sisällöstä, kirjoituksista, siis jutuista ja myöskin ilmoituksista. Pokosten Sanomien ensimmäinen päätoimittaja oli Hilkka Kuusela. Hän työskenteli lehdessä 17 vuoden ajan. Hän oli ortodoksisen uskon näkemyksen valaisema ja semmoinen läpäisemä karjalaisnainen. Hän oli ortodoksisen kirkon, kirkollishallituksen kustantama, palkkaama, kiertävä uskonnonopettaja ennen lehtityötä. Silloinhan Ilomantsissa oli 50 kyläkoulua, mutta kaikissa ei sentään ollut ortodoksioppilaita, että ei ihan niin monella koululla sitä tarvinnut opettaa. Hilkka jäi varhennetulle eläkkeelle vuonna 1984, silloin kun Anja tuli sitten, valittiin. Ja hän sanoi meille, että hän perustaa puusepän versta ja rupeaa leluja, puuleluja rakentamaan, mutta taisi höynäyttää meitä. Sen sijaan hän muutti tuonne Palamon luostarin pihapiirissä olevaan rivitaloon asumaan ja rupesi pakinoimaan apulehteen. Hän 5 vuotta pakinoi. Ne on sidottu kirjan muotoonkin. Siellä Palamossa ollessaan hän jollain kurssilla tapasi sitten miehen, joka sytkäytti häntä vähän enemmän kuin aikaisemmat miehet. Ja niinpä sitten solmi avioliiton Juhani Pärihemin kanssa. Se oli kova yllätys. Kerrotaan, että luostarin ikumeiniltakin luuta kirpos käsistä, kun kuuli, että Hilkka ja Juhani on mennyt naimisiin tai kihloihin silloin. Hän sanoi, ei voi olla totta, Hilkka. Avioiduttuaan pariskunta muutti Joensuuhun ja monenlaista kiinnostuksen kohdetta oli muun muassa ikonit. Impilahdella marraskuussa 32 syntynyt Hilkka Kuusela Pärihän kuoli lokakuussa 95, 63-vuotiaana. Pariskunta ehti olla naimisissa 4 vuotta. Leskenä Juhani Pärihän jatkoi ikonikokoelman kartuttamista ja lahjoitti sen sitten Joensuun taidemuseolle. Ja se tunnetaan nimellä Pokostan Hilkan ja Juhani Pärihämin ikonikokoelma. Hilkan neuvo nuoremmille toimittajille oli, että paikallislehden toimittaja voi omissa mielipiteissään vetää reilusti kotiin päin, olla kotiseutunsa puolustaja. Ja sitten meitä nuorempia toimittajia opasti, että ei saa olla oppimestarimainen,
mutta ei liioin tahdoton toisten riepoteltavissa oleva lullukka. Lampaan tissi, niin kuin hän sanoi. Semmoinen pehmeä. Ilkka Kuusala tosiaankin jo opettajana toimiessaan, hänellä oli kytö lehtityöhön ja kirjoittamiseen. Niinpä hän sitten vuonna 1966 sai muutamien muiden ilomantsilaisten ja tuupovaaralaisten kanssa haaveensa täytettyä. Paikallislehti Pokosten Sanomat alkoi ilmestyä. Ja siitä kertoo nyt Anja. Joo. Jos lähtee, mitä on kirjoittanut ja muistaa, mitä on miettinyt. No niin, ja tämä ilomantsilaiset ja tuupovaaralaiset, siis tämä oli alun perinkin ilomantsille ja tuupovaaralle yhteinen tämä Pokosten Sanomat, niin se syntyi elokuun 25. päivä 1966. Se on semmoinen 8-sivuinen tuommoinen nykyisen kokoinen lehdykkä, joka tipahti ilomantsilaisten postiluukkuun varmaan tilaamatta ja ennalta aavistamatta, koska se oli näytennumero. Niitä ilmestyi 3 tämmöistä näytennumeroa peräjälkeen. Mä nyt katselin sitä ensimmäistä lehteä, että siellä on varmaan joku tällainen julistus, toiminta, suunnitelma tai tällainen juhlallinen elämänohje, niin kuin näissä, tai niin kuin tavoite, semmoinen toimituksellinen tai tämmöinen. Niin, no niin. Olipa hyvä se, mitä minä sieltä etin, mutta minä en sitä löytänyt. Siellä ainoa oli tällainen, joka viittasi tähän lehden tavoitteisiin, oli Hilkka Kuusala oli kirjoittanut omalla käsialallaan, kaumilla käsialallaan, tyylikkäällä, niin sellaisen parin palstan levyisen tekstin, joka oli painettu siis semmoisena käsinkirjoitettuna tekstinä, ei siis ladottu. Ja siinähän hyvin kaunisti ja noin kaunokirjallisesti kirjoitti, miten syksy on tullut ja nyt tässä nyt päivän kakkaratkin on poimittu ja nyt mä tässä tervehdin teitä, ilomantsilaiset ja tuupovaaralaiset. Ja meillä on tavoitteena kertoa siitä teistä ja siitä, mikä teitä liikuttaa elämässänne. Vain yhdessä voimme onnistua. Tämä oli se Hilkan julistus lukijoille. Ja tämä vain yhdessä voimme onnistua. Tämä toistu sitten myös näissä vaikuttajahenkilöiltä pyydetyissä teksteissä. Siellä oli ortodoksinen sen seurakunnan kirkkoherra Kauko Salminen puhui iloisesta perhetapahtumasta, kun tämä ilmestyi Pokosten Sanomat. Samalla hän oli sitä, taikka sanoi, että lopetetaan tämä Eliaan sanan julkaiseminen, koska Pokosten Sanomat on luvannut olla julkaista kaikki ortodoksisen kirkon tarvitsema aineisto. Tällä nyt ilmestyi 7 vuotta ilmestyi ortodoksisen seurakunnan oma lehti Eliaan sana. Se ilmestyi muistaakseni 4 kertaa vuodessa, vai oliko 6 kertaa. Siinä oli kaikkia tapahtumia ja ennakkotietoja ja kertomuksia entisestä, mutta se sitten päättivät lopettaa, kun tuli tämä Pokosten Sanomat. Sitten Ilomantsin kunnanvaltuuston puheenjohtaja Viljo Matveinen kirjoitti, että lehden tavoitteena on puolueettomuus ja se haluaa tavoittaa kaikki kansankerrokset. Ja Ilomantsin Evolut-seurakunnan kirkkoherra Antti Koljonen toivoi, että yhdessä taistelemme paremman huomisen puolesta. Hän filosofeerasi sinne paljon, hän oli hyvin oppinut herra ja sitten hän kirjoitteli sinne kaikkia tämmöistä tuumimista ja sitten puki tämän myös tämmöiseksi hengelliseksi sanaksi, jotta he yhtä olisivat. Tämä kaikki nyt pyrkii siihen, että tämä on yhteinen yritys. Ja sitten oli vielä Tuupovaaran kunnanvaltuuston puheenjohtaja Toivo Koronkainen. Ja hän perusteli sitten hyvin järkisyillä tätä, että kun on maakunnan harvimmin asuttu alue, jossa on 18 000 asukasta,
niin lehti tarvitaan sitä varten, että saisivat pienetkin asiat toistensa tietoa. Mutta tämän varsinaiselta julkaisesta tai tältä taholta, joka siinä takana oli, niin siltä ei ollut minkäännäköistä viestiä. Siinähän oli näitä ilomantsilaisia. Niin tässä minä kirjoitin, minä voisin ne kertoa, ketkä siinä oli takana. Siinä, niin siinä perustamisen alkuneuvotteluissa olivat Arvo Koivistoisen kertoman tai kirjoittaman mukaan. Siellä olivat ekonomi Heikki Klemola, joka oli Ilomantsin seurassa ja vaikka missä vaikuttanut kaiken näköisiin asioihin. Hän oli tehnyt tästä lehdestä aloitteita Ilomantsin seuralle useita kertoja, mutta se ei silloin ottanut tulta. Sitten oli kauppias Unto Kortelainen ja paikallisjohtaja Viljo Matvenen, siis tämä äskeinen kunnanvaltuuston puheenjohtaja. Hän oli Kelan, mikä sen nimi silloin olikaan, niin sen johtaja. Apteekkari Reino Nummela, rouva Laila Ruokolainen, toimittaja Erkki Ainola ja Hilkka Kuusela. Tätä oli ilmeisesti se joukko, joka pohti tätä tykönänsä, että miten tämä onnistuu. Ja sitten se lähti liikkeelle. Suomessa vallitsi silloin 50- ja 60-luvulla varsinainen paikallislehtien perustamisbuumi. Näitähän oli ollut ensimmäinen paikallislehti, oli perustettu jo 1800-luvulla, mutta ne oli tuolla Etelä-Suomen tiheillä, tiheästi asutuilla alueilla. Mutta sitten 50- ja 60-luvulla, kun tämä maa rupesi toipumaan tästä sodasta, elinkeinoelämä vilkastui ja monipuolistui ja kirkonkylät kasvoivat, niin näitä paikallislehtiä perustettiin. Ne oli hyvin samanlaisia joukkoja yleensä, jotka siinä oli takana. Siellä oli paikkakunnan vaikuttajia, eli miehiä ja opettajia ja muuta tämmöistä valistunutta. Yrittäjiä, kauppia. Niin, liikemiehiä, pankinjohtajia. Kyllä. Niin sulla tulee sitten tarkemmin, kyllä. Joo, anteeksi, että polkaisin sun varoittaisi. Ei, kun minä vaan halusin tässä samassa yhteydessä muuttaa tuolla esille. Ja sitten rahaa tietysti rupesi liikkumaan eri tavalla, koska, ja sitten sehän on tärkeää, koska tämä on yritys, tämä lehtikin, kun se varsinkin perustetaan. No, milloin kuka hyvänsä sen perusti? Jossakin perusti kotiseutuyhdistykset. Ja jossakin oli jopa kunta ja jossakin oli jopa joku tehas perusti oman lehen tai sen paikkakuntalaiselle lehen. Ja tämä osakeyhtiömuoto, johon kokoisten sanat päätyi, niin se oli yleinen, ehkä yleisin. Ja tässä nyt oli niin kovaa menoa, että 60-luvulla perustettiin, silloin kun Pokosten Sanat perustettiin 66, niin sillä vuosikymmenellä perustettiin 72 uutta paikallislehteä. Näistä lehistä sitten kuoli kuitenkin ennen vuosikymmenen loppua 22. Että se ei synkkä ollut itsestään selvää, että se lehti lähtee menemään ja että se saa tuulta purjeisinsa. Pokosten Sanat kyllä sai myötätuulen mukaansa. Otsalampu, se olisi pitänyt olla kyllä totisesti. Näytänkö minä sinulle tällä kännykällä mallia? Näytäpä nyt. Täti näkee luokkaa. Muista kaikkea. Sepä antoikin. Kiitos. Olisi vähempikin ehkä riittänyt näin lyppyjen kannalta ajateltuna. Niin, tämä siis leijui tämä perustamisajatus jo pitempään täällä Ilomantsissa. Täällä oli tämä Pokosten pakinat Ilomantsin seuran julkaisu, joka oli tämmöinen aatteellinen. Tehtiin aivan talakkoa töillä ja töillä puhtaasti. Se oli just 4 kertaa vuodessa. Ja sitten kaiken lisäksi kustannusyhtiö Otava painoi se ilmaiseksi. Ja seuraava pakinat. Että jos ketä kiinnostaa niin vanha historian niin kirjastossa löytyy tämä kirja. Se on hyvin mielenkiintoisia juttuja.
Siinä on kaikki ne lehdet, jotka ilmestyisi 17 vuoden aikana, vaan että kun vuotta 16 vuotta se ilmestyi. Niin, vähän aikaa olivat yhtä aikaa, pari vuotta kun ne tuli. Niin se oli 67, päätti Ilomisen seuraa lopettaa sitten tämän Pokostan pakinan. Ja sen jälkeen siirtyi, teki Pokostan Sanomien kanssa semmoisen sopimuksen, että tätä Pokostan pakinoissa ollutta aineistoa, joka keskittyi paljon tähän Ilomatsin. Sä sanoit siitä just, sä kerropa nyt hienosti. Tämä ei ole minun sanomaa, niin, kun mietin sitä, että mikä erottaa Pokostan pakinat ja Pokostan sanomat, niin kysyin sitten yhdeltä kulttuurin tutkijalta, joka on itse asiassa tutkinut tätä opiskellessaan, niin niin hän oli sitten sitä mieltä, että tässä Pokostan pakinoissa on rakennettu sitä ilomantsilaista aineellista ja aineetonta itsetuntoa. Eli siellä on ollut hyvin paljon sitä elinkeinoelämän kehittymistä, mitä siellä on siihen aikaan on ollut, mutta myös ortodoksisuus, metsästyshistoria ja tämmöiset niin kuin semmoista kansan syvien rivien ääntä siellä vähemmän on ollut. Ne on ollut enemmän tämmöisiä oppineita ja lukeneita ihmisiä, jotka ovat siellä päässyt ääneen. Mutta sitten siellä on se diaspora-palsta ollut, jossa sitten on näitä muualle muuttaneita, niin he on kirjoittanut elämäntarinoita siihen. Että kyllä minä suosittelen, se on tosi mielenkiintoinen kirja, että kyllä sieltä niin kuin löytyy hyvin paljon niitä juuria siihen, että mitä meillä nyt tänä päivänä täällä on. Ja siinä oli kyllä aika paljon ainakin sillä alkuvaiheessa tämmöisten tavallisten ihmistenkin muistelmia, pieniä pätkiä jostakin asiasta ja jostakin ihmisestä. Ja murretta oli paljon niin, selitetty kyllä. Siellä kyllä. Niin sitten tällaista aineistoa sitten tuli nimenomaan tämä vanhaa kansan, vanhoista asioista kertovia aineita oli sitten niissä Pokostan pakinoiden sivuissa, joita Pokostan Sanomat rupesi julkaisemaan. Ja nehän oli, Erkki A. Sivonen toimitti niitä. Erkki A. Sivonen oli ollut Pokostan pakinoidenkin päätoimittaja. Aikaisemmin se oli ollut siinä toimitusneuvostossa, mutta sitten hän oli päätoimittajana loppuun asti. Ja Hilkka Kuusela muuten oli toimitusneuvoston jäsen siinä Pokostan pakinoissa ollut jo vuodesta, mitähän se oli, 60, ja se oli ikäsi ihan loppuun asti siinä mukana, että nämä niin kuin tavallaan limittyikin jo yhteen. Siis, no, samoja ihmisiä siellä taustalla. Ja no se lopetettiin osittain varmaan sitten, kun Otava lopetti tämän tukemisen sillä, että se olisi painannut sen ilmaiseksi. Että sitten seura katsoi, että sillä on mahdollisuuksia sitten painokustannuksiin. Kyllähän se oli tilausmaksu, mutta se oli aika nimellinen se tilausmaksu. Ja sitten kun täällä vilahteli tämä toimittaja Erkki Ainolan nimi, mulla ei ole ikinä oikein selvinnyt, että miksi se täällä vilahteli. Hänhän perusti sitten Enoon Pielisjokiseutulehen samana vuonna, kun Pokosta sanonut, rupesi ilmestymään. Ja Pielisjokiseutulehen ja voi hyvin. Muistatko sen, muistaako teistä joku tästä Erkki Ainolasta? Siis hän on ollut tämmöinen, joka on täällä Pohjois-Karjalassa näitä paikallislehtiä. Se on minun käsittääkseni muitakin ollut niin kuin taustaa. Niin, tämmöisenä taustaa. Mutta mikä hän oli motiivi sitten? Kotiseutu, rakkaus varmaan. Ja oli siis enolainen. Niin, kyllä. No, hän sai sinne sitten vakiolehen, kyllä. Se oli ihan hyvä. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esiintyjäkaarin. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pokostan kylä radio.